No niin, se on Buenos Dias taas ja meidän pitäisi tehdä jotain videon paskaa tänään, niin, pannaan nämä jauhohommat kuntoon tästä ensin. Lähdetään tuonne Helsinkiin vetämään yksi podivideo tuossa, en sano vielä kenen kanssa, mutta käydään kuitenkin tekemään videon tynkeä, saadaan yksi jumppavideo taas niin sanotusti ilmoille. Toi syksy podcastiin käyntiin tuolla Jyväskylässä, kaikki nyt varmaan tietää tulokset jo tässä kohtaa, kuka pärjäs, kuka ei, kuka oli kunnos, kuka ei. Itelle jos sieltä 80 aloittaa, niin Jukkahan se nyt tietysti vei ja siellä on sanotaan, että jos muut pystyy parantamaan, niin mä luulen, Jukkakin jo tulee ahtaalla, siinä oli monta muutakin hyvää, siinä on aika tasainen kettumainen sarja tulossa, että toivon, että kaikille menee putkeen ja saadaan sellainen hyvä kisa siitä. 90 tuli muuten sieltä. 90, se oli Leskinä kävi sen hoitelee ja Leskisen kanssa on pikku veto tuossa hommasta, jos ei Leskinen paranna sitä. Onko se kaksi kertaa ollut kakkonen? Jos ei se sitä paranna, niin se joutuu maksumieheksi, se tulee kalliiksi Leskisen pojalle. Mä syön yhden päivän Leskisen piikkiin sitten. Ja Leskinen tietää, että mä oon pieniruokainen jätkä, niin se joutuu maksumieheksi. Raskas oli tuolla, sehän oli raskas, jaukkurihan se vei. Ja täytyy sanoa, että itse en ole hetkeen nähnyt ukkoa, ketä on 10 kiloa paukannut noin kivistä lihaa äijän varteen vuodessa. Kun viime vuodekin olisi 90 ja 10 lisää, se on aika kova setti. Mä luulen, että joutuu ahtaalle tuolla aika moni tuolla SMissä. Koska Suomessa on kuitenkin, moni sanoo aina höpöttänyt rakennejuttuja, mutta kyllä Suomessa kuitenkin vedetään sillä päivän kunnolla aika pitkälle. Tästä saa olla moni eri mieltä, mutta mä oon sitä mieltä ja se on nähty. Mäkin oon tämmönen pitkäselkäinen kaveri, niin mä oon pystynyt kuitenkin pärjää siellä jollain lailla huonolla rakenteella kohtuullisella kunnolla. Eli kyllä se kunto ratkaisee aika pitkälti sieltä. Siellä on kyllä vittumainen sarja kaikille. Siellä on Kille ja Antti ja Vilenius ja sit jos toi pystyy toi paksu poika toi sanon nyt Kallio pystyy lyömään vähän petraamaan kuntoon rajusti, niin siellähän ei puutu lihasmassaa sitten. Mut se nähdään vajan puolentoista viikon päästä oikeastaan, kuka vie ketä, sellaisetti. Tästä syksy podcastaan käyntiin ja me lähdetään nyt tuonne Helsinkiin vetämään vähän bodybuildingiin. Juomat on valmiina ja tässä lähtee. Palataan hetken päästä. Moi. Mihinkä me mennään? Mennäänkö me Meijerille? Meijerille. Meijerille mennään. Bodybuildingiin. No niin, nyt päästiin tänne Meijerille ja meidän pitäisi mennä podaamaan ja tässä on mun reenikaveri tänään Pettina. Hei! Sanotaan kaikki hei. Hei, Pettina, minä olen Pettina. Bodaholisti. Bodaholi. Oi, uusi nimi. Joo. Mikä meininki? Hyvä meininki. Miten rintaa hauista. No niin. Jumpalle. Kyllä. No. Miten muuten menee? Tosi hyvin. Joo. Nyt rupeaa olemaan niin kuin semmoinen. Elämä voittaa. Hyvä vire. Kyllä. Nyt rupeaa elämä voittamaan. Kyllä siihen saatanan kauan aina meneekin, mutta. Joo. Kyllä. Mut nyt on ollut muutama viikko ja todella hyvää virettä. No. Mitäs sulla? Mitäs tässä? Perussetti. Niin, pelihommia. Niin. Kaikki on varmaan näin netistä mun World of Warcraft käsi. Onko sä käynyt jumpalla ollenkaan? Oon mä käynyt eilen viimeksi, joo. Oon mä podannut ihan koko ajan. Loistavaa. Oon pelannut ja pelattu ja podattu, molempia. Siinä keväällä pitäisi kisata, kyllä menisin sinne rimpuilla. Meinasin just kysyäkin sitä seuraavaksi. Joo, mä oon vetänyt painoa valmiiksi niin alas, että mä ajattelin selviä 12 viikolla, mutta mennä sen aika vauhdilla. Joo. Mitäs sä, milloin kisat? Uskallat sanoa ääneen? Kyllä mä varmaan uskallan nyt sanoa ääneen. Mä olin Jyväskylässä huoltajahommissa viikonloppuna ja siis... Missäkö pientä kipinää? Ihan hirveen kipinä päällä. En olisi uskonut, että tulee, kun mä olin aivan silleen, että tää on nähty tää homma. Joo, nyt kyllä Joo. Äkkiä ne unohtuu ne diettikauhut. Mutta myöskin tuli semmonen aika hirveä fiilis tehdä juttuja, kokeilla vähän eri tyyliä. Kyllä. Mutta voi olla, että ensi syksy olisi ehkä semmonen potentiaalinen. Jos kaikki tärkeimmät osa-alueet elämässä saa tasapainoa, niin sit siinä silloin on hyvä lähteä tekemään se. Että se ensi toukokuun on semmoisena niin kuin rajapyykkinä, että jos kaikki työhommat ja muut kuviot menee niin kuin toivoo, niin sitten voi. Kyllä. Ajattelin, että en ehkä vedä ihan noin monta asiaa päällekkäin, mitä keväällä tuossa oli. Kyllä, se on vähän liikaa aina. Joo. Kyllä. Mutta hei, ei vedetä tämän diipimmäksi tätä hommaa, ettei mene ihan hiusten halkomiseksi. Niin lähdetään podaan, eli rintaa ja hauista, niin katsotaan mitä sitten tulee. Nyt ei tule varmaan voimapodausta tänäänkään.
Valitettavasti voidaan... Vai voi vittu! Voidaanko maksimin penkki, niin ihmiset saa nauraa vittu. Ei tarvi. Heinonen teillä on rintalihakset vittu. Ei tarvi kyllä maksimin penkkiä ottaa, mutta se ei nyt ihan mitään sellaista vittu 10 sekunnin supistavia niin. Ei 10 sekuntia, kolmosella voidaan mennä. Se on ihan maksimi. Joo. Hyvä, hyvä. Sillä voidaan mennä. Joo, mennään näille eteenpäin, niin jatketaan kohta podaamista. Yes. Yes. Kuka syy on? Melkein sama. Onko Brent Swaren? On. Noni. No niin, me lähdetään vamos. Vamos, amigos. Mitä me tehdään? Me aloitetaan tuota ristitaljalla syy, miksi näin tehdään. Tää on, tuota, no, niin, jos on oltava olkapäävikaa, vammaa, semmoista, niin, tuota, no, niin tämä on siinä mielessä hyvä tehdä semmoisella pikku jännityksellä ja sitten ei mitään ylivenytystä. Idea on siinä, että hakataan sinne rintaan vähän verta valmiiksi, venytetään sitä lihaskalvoa, kun tulee verta ja samalla ajetaan tuota hiilihydraattia sinne koneeseen samalla, niin sitten se tuntuu se punnertaminen paljon paremmalta. Ja tämä ei vielä hirveästi ojentaa sitä potkua, niin pystyy hyvin punnertaakin lisää sen jälkeen. Koittakaa. Aloitetaan. Koitetaan. Hyvin pomppaa. Sitten vielä idea siinä, että ei hakata rystysiä yhteen, vaan koetaan saada hauis yhteen. Se on tehtävä mahdoton, mutta siihen pyritään. Tuo spenni vaan. Se 1-2 mielessä ja nyt mennään takaisin. Joka toista mahdollisimman vittumainen. Ja ottaa vaan toista kerrallaan, et mieti paljon jäljellä. En mä laskenutkaan. Ei tarvi. No. Tuntuuko ihanalta? Tuntuu. Tää podaus on ihanaa, kun tää sattuu aina niin ihanasti. Voisi sitä lihasten leikkiä, pojat. Samalla vaan. Kunnon spenni vaan sinne. Se niin sanottu peak concentration. Se aktivoi sitä lihasta niin paljon enemmän kuin mikään muu. Joka toisto vaan. Vittumainen toisto vaan ja kunnon pito. Kaksi tehtävä. Ja viimeinen kunnon pito sinne. Mitkä kannut tuntuu? Hyvä tuntuu. Ihan. Ihan menee kuule kohteeseen. Hilloa kannu. Ja kunnon spenni siellä on. 1-2. Samanlaisia vaan. Kaivat sieltä vaan. Nautit siitä nyt. Up. Vähän yskäisi. Ennäs tulla paha sana vähän. Ai nyt sä saat. Säkin saa kohta. Tää on vanha väsy. Vanha väsy. Se on ollut 30-vuotiset justiin. 18. Mieleltä. Hyvä, ja kunnon spenni sieltä. Mielessä semmonen 1-2. Hyvä. Kunnon pito vaan siellä. Up. Nyt 5 nättiä kunnon pitoa, pumpataan siihen päälle. 1. Samanlaista. Kunnon pito siellä vaan. 3, 4, 5. Tässä kohtaa pitäisi olla sen verran siellä vertaisia kannuisia, että voidaan alkaa podaamaan. Yleensä ne vammat tulee, kun venytetään ihan älyttömästi, varsinkin isoilla painoilla, ketkä reinaa isoilla painoilla. Niin, tota, no, niin, nyt se venytys tulee vaan tohon asti. Se säilyy sen rinnalla koko ajan. Kun me väännettäisiin se tänne, mä tuon sen silloin etuolkapäällä sinne eteen. Tässä se pysyy koko ajan rinnalla. Mä pystyn rinnalla hienosti supistamaan sen tonne. Eli tehdään vipunostot tuossa lattialla maaten, otetaan jumppapatjan, että mä aloittaisin ihan pelkän lattialla. Tehdään nämä viparit ensin tuossa lattialla ja punnertaan sitten vinopenkki päälle. Se, missä punnertaan, niin punnertaanko smitissä vai tangolla vai käsipainolla, niin päätetään hetken kanssa johtajan kanssa. Mutta täällä aloitetaan kuitenkin. Nää superina. Aina naurattaa tää johtajameininki. Otetaan yksi semmonen sisäänajo tai kaksi punnerusta ensin tuohon ja sitten aletaan tekemään tämä vipari. Otetaan tätä lämmitellä. Lämmittely ja venyttely on jäykkiä ihmisten hommaa. Otin vähän kevyemmän paine.
Mun lihas ei tiedä paljon siinä on paino. Piti jo keittiä nämä tuolta pohjalta. Ei. Mainittaa Ode. Ode oli ihana mies, se antoi mulle ilmatteeksi. Ilmatteeksi. Ollaan kohdalla. Itse asiassa tamperilainen professional Jari Mentola on sanonut, että alistuminen on, tai makaaminen on alistumisen merkki. Me maataan nyt silti. Jarille terveisiä. No niin, onko jo lämmin? Nyt on lämmin. No niin. Mä aloitan. Nyt näette, kun vanha mies kellistyy. Nyt tällä hissukseen, ettei loukkaa itseasiassa. Selkä pikku mutkalle, niin pysyy rinta ulkona. Nyt ruvetaan läpittää. Nyt mä yritän hillitä itseni. No, no. 25. Vittumaisia toistoja niistä kaikista. Koitat pitää sen rinnalla sen koko ajan alas laskiessakin. Hankaat vähän vastaan sinne. Sitten kaivat sen rinnalla ylös. Nautit joka toistosta, kaivat toisto kerrallaan vaan sieltä. Mahdollisimman vittumaiseksi teet itselleen kaikki toistot. Nyt kun alkaa tiltti tulla, lisää pikkusen vauhtia, radisti vauhtiasi. Jatkat yli siitä vaan. Tehdään nyt kun käsketty. 6 jatkuvaa. 7 jatkuvaa. 8 jatkuvaa. Mennään. 9 up. Hyvä jatkuvaa. Vitonen mennyt. Up. 4. 3. Up. 2. Up. Ja viimeinen. Up. Hyvä. Oh my god. Nyt mä ymmärrän ne tulehtuneet jalat. Eikö tullut ihan muuta? Joo. Tosi jäis. Ei se tavallaan sattu olkapäihin ehkä mikään niveli eikä. Ei. Ei tota, tässä ollaan niinku huuksessa hilloa. Olkapäässä on juilinut ikinä. Joo. Semmoiselle, kellä juimii se olkapää, niin joo. Kannattaa väliin kokeilla eikä aina junttaa sitä penkkiä sillä, että vitut väliin vaikka olkapäähän sattuu. Ei kannata hajottaa itse. Enempää. Tässä on hyvä esimerkki, mikä on tehnyt se monta kertaa. Voi sanoa, että olkapääleikkaus 6 tonnia omasta pussista, niin nyt kannattaa, ei kannata ihan joka vuosi uusia. Opettaako nöyryyttä? Köyhyllä! Just, joo. Ei voi sanoa niin kuin siinä leipän mainoksessa, että tärkeintä, että olet rehellisyytessä illyttänyt. Tässä pitää opetella nöyryyttä. Onneksi tämä malmi aina nöyryyttä. Tässä pääsee sama, että puhutin olisi tehnyt enemmän, mutta vittu voimat loppu kesken. Ei mä oon minkään. Ees heilu enää, on vittu niin jumis. Ei mitään, ei mitään. Ei vittu. Mennä up. Ja viimeinen nätti sellainen kunnon penni. Up. Hyvä! Kaksi siellä. Up! Hyvä! Viimeinen! Up! Hyvä! Jatketaan tästä tuonne yläkertaan matkaa. Ei tehdä tätä kuin 2 settiä nyt. Mennään yläkertaan jatkaa podaamista. Tehdään tässä backdeckiä. Sitä tavallaan niinku 3-2 tiputukselle. Eli niinku, on se nyt 12-15. Otetaan joku punneruskone siihen perään sitten. Niin, tehdään pari settiä näitä, ei tehdä sen enempää. Sitten pudotaan hauista sen jälkeen. Tehdään lyhyesti virsi kaunis. Otetaanko sitten vaatteet pois? Sitten otetaan vaatteet pois ja otetaan vertailut. Karvanen selkä versus varmaan ei niin karvanen selkä. Mä luulen, että toi voittaa. Tässä ei ole kehorakennustasotusta. Otetaan yksi niin sanotu sisäänajo.
koskaan ei kannata kylmiltään mennä sisään. Vähän lämmitellään. Eikö näin? Sisäänajo on hyvä. Nyt tuota kuvaaja arveluttaa toi sisäänajo, että kannattaako kylmiltään mennä sisään. Se ei ole vähän paha mieli nyt, mutta aina kannattaa lämmitellä ensin. Se on mukavampi mennä sisään siihen liikkeeseen. Toi mun training partner laski mun leukoja äsken tuossa tehdessä. Se on varmaan merkki, että täytyy alkaa laihduttaa vähän tiiviimmin. Kato, vanhan ihmisen nahka ei enää kutistu silloin. Ei, mutta se on ihan totta, että se nahka ei enää kiristyttelee vanhan liian samalla tavalla. Pitää ottaa vähän aikaisemmin aloittaa. Hyvä ystäväni Raine Rolkreni, mikä oli aikanaan helvetin kova. Kovahan se on vieläkin kuin kivi. Mutta se joskus sanoi, kun itse laihdutteli se... taustalla tuolla hekottaa. Se joskus laihdut, mä vedin 5 kuukautta, se painoi 9 kuukautta, kun se nahka ei kiristynyt, mutta että sekin pani vielä vajaa 60-vuotiaana yleisessä S, missä taisi olla 2001, niin se pani vielä eilen kampuun, se oli vielä kolmas yleisessä, että siinä voi nuoret pojat vielä täristä sen rinnan. Olkku oli kova. Kova kuin kivi. On vieläkin. Lyhyt mies, mutta se pullepoika aika kova pelattaa World of Warcraftia. Se on mennä ihan päivittäisillä linjoilla. Mä en miettinyt, että se on näkynyt täällä. Se pitää farmaa epakseja siellä vähän. Viime yönä kyllä yöllä vielä jauhettiin paskaa ja pelattiin. Markku nukkuu tälleen päivisin, se ei poida. Mä ei. Ne sanoo espanjaksikin mua Draculaksi jostain kumman syystä. En mä tiedä mistä se on. Noniin, nyt podata. Noniin. Miten mä sanon leuat piilotettu? Rupesko häiritsemään? Joo. Rohkeasti vaan. Tää YouTubesi ikuisesti kuitenkin tää juttu. Rohkeasti vaan leuat tiskiin. No niin, sit mennään. Sedellä kova kuva. Tää ei lopu ikinä. Toista tuntia toki. Hei, kiva jumppaa sunkaan. 8,5 toista. Tää koko illan elokuva. Koko illan elokuva. 137. Tiedätkö mikä tässä on parasta? Keväällä voi taas kaikki sanoa, että ihan vituiksi meni pärät metodit. Joo, niin jatketaan. Sitten lähdetään avoin. En ota. Pudotan. Selvä. Hyvä. Ja hausta yhteen. 3. 2 vielä. Hyvä. Tätä jotain väärin, kun hikoiluttaa niin kovasti. Kolme. Hyvä, jatkuu. Up. 2 vielä. 2 nätti. Up. Hyvä. Up. Hyvä. Toi on kova homma. 91 mies tekee. Mulla on hiki. Me tehdään jotain väärin. Niin tehdään. Ei saisi tulla kuuma. Mä sanoinkin, että mä syön yhden päivän sun piikki, jos sä häviät. Tulee vaihtoehto. Kai se on sovittu nyt sitten. Onneksi toi Jari tietää, että mä oon pieni ruokainen, niin... Mä pitää ottaa rasvaa tosissaan. Kyllä. Pudotaan vähän haulista. Sitten näyttää vittumaisia toistoja sun viimeinen setistä. Haulista yhteen. Up. Jatku vaan. Up. Bettina kevensi vähän painoja, niin on vähän kevyempää nyt. Vittu, kun se päällä. Me pudotaan tosissaan, mutta ei vakavissa. Sä oli jatku up. Se rupeaa miettimään jotain muuta sitä. Ja 5 vielä. Joo. Nyt tekee tämäkin jumppaata, niin tietää mistä on kyse. Ei pelkästään huonosta matikasta. Mä en tee koskaan niin. Päivitän aina Facebookiin samalla ja huudan sinne sivuille vitonen. Olisit mennä. Ja nyt sä pääs sinne vitonen vielä. 1, up. 2, up.
Kolme. Kaksi nättiä vielä sieltä kaivat. Up. Hyvä. Ja se viimeinen sinne nätti ylös. Up. Hyvä. Jatku up. Hyvä. Up. Kolme mennään kaksi kertaa. Up. Kaksi. Kaksi. Up. Hyvä. Hyvä. Se oli kannupodi. Nyt podataan hauista. Sekka happeja. Pitkillä saarilla tulee pienet lihakset. Niin. Jos vetää sitä hauista, niin jos tehdään sillä, että otetaan ensin yksi liike, seuraavalla kierroksella kaksi liiketputkea, seuraavalla kierroksella kolme liiketputkea ja sitten neljä liiketputkea. Loppuu. Tää loppuu neljä. Mä oon tehnyt tän kerran selkätyylillä. Kyllä se loppuu. Kyllä se loppuu. Joo. Joskus on selkäreinissä otettu seitsemän liiketkin putkeen, mutta otetaan nyt neljä. Ja mennään sillä, että... Mennään sillä, että eka liike, kyynärpää tuolla vartalon edessä, skotti. Eli sitten seuraava liike, kyynärpää tässä vartalon sivulla, tai tässä vieressä. Viimeinen liike, kyynärpää tuolla takana. Saadaan joka osa hauiksesta nypättyä siihen läjään, niin mennään näille eteenpäin. Ja sitten vähän viimein otetaan vähän hammeriin siihen, niin saadaan toi tuonella joutsen ja pelikäsi kuntoon. Vittu, mikä erotiikan tappaja. Ajattelin, että mä aloin silloin podaamaan, kun mulla oli kyynärpäässä 43 senttiä, hauis 28. Kaikki luulet, että mulla oli iso kele, kun teepaita loppu tohon. Sitten kun sä kuorit sen lopun esiin, mitä vittua. Meillä on me tehdään nyt hauis seuraavaksi, mutta tuossa on kaveri silloin sarja kesken. Meillä oli puhut kieliä. Three more sets. No hurry, no hard feelings. Me tehdään tässä nyt syke pysyy ylhäällä. Näettekö te? Aika nopea, vanhaksi mieheksi. Mä oon oppinut, että älä pelleile salilla, voi sattua jotain. Sekin hämmenty. Mä hämmenin todellakin. Joo. Kato, mä pysyn vielä spudarin kunnossa, ei tuu nakkikiskelusta, tulee vähän ryysiä. Ai hiihiihi! Sopi asti! Tosissaan, mutta ei vaan. Ai hyvää päivää sentään. Podaus on hauska harrastus. Niin on. Kyllä. Sitä voi harrastaa missä vaan. Kyllä. Uusi friendei, kaikkee. Mä oon kasvatellut selkää ihan kunniakkaasti. Mä oon saanut sen hyvin tota. Eikö se olisi kiva kävellä, kun se on sun kyky? Oh, koko ajan. Oh. Vähän semmonen. Latissa Dorsi on kumpissa. Kiva kävellä. Oh. Varsinkin jalat vielä toimii, se tekee sitä vielä mukavempaa. Doi. Doi. Helppoa sun koneelle tehdä. Tosimiehet tekis oikeilta. Mä joskus nauraan, koska Pettina oli dietillä, kun tuli tuonne niin sanottuun henksuhuoneeseen, kun tuli se, että vittu pää kiinni kaikki saatana, kaikki on hiljaa, niin kun mä syön, niin kukaan ei sano saatana mitään. Mä katsoin vähän loppuun. En oo sanonut. Niin ajattelin, jos luulisin, että olisi hyvän näköinen podari, mutta vittu ei oo. Yhtenä aamu herää, katsot Pettina, ei vittu en mä ookaan. Kukaan ei vaan kerrannut sanoa. Ei niin. Vitu vanha läski saatana. Tekis itelles jotain. Mitä se äskenen paino tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu. Ota tällä sitten. Otas pitää viitosta. Näin pitää viitosta. Ei. Hyvä. Koko liikkeelle. Hyvä. Kolme mennään vielä siihen. Menee. On se nyt saatanut se, että onko se siellä koneella mee. Jatku vaan. Sitten mennään. Pääsyttys. Yksi. Kaksi. Mennään. Kolme mennään vielä. Hyvä. Kaksi. Kaksi mennään vielä. Hyvä. Joo. Hyvä. Tehdään seuraavaksi seuraava kiesi. Tehdään ensin tää. Sitten hauskaa nyt käsipainolla. Tehdään se sillä, että alhaalla aina stoppi. Ylhäällä tohon stoppi. Alas stoppi. Ja ylös stoppi. Eli semmosia niinku ei mitään. Eli ei tulla sillä vauhtimomentilla ylös, vaan täällä stoppi. Siinä vittumassa kuka stoppi, ja sitten taas alas, stoppi, aina stoppi. Eli ei tarvitse ottaa hirveästi painoa siihen. No keskitys nyt sitten. Täällä mä laitan sen Amerikka-painon tuohon. Että luoko voi luoda, että siinä on paljon painoa. Espanjassa kun sanotaan aina, että nähdään kohta, niin kuin hasta luego, niin siellä kun kiinalaiset puhuu, niin hasta luego! Mä sanoin yhdessä kinkkikaupassa ja kerran sille ukalle, hasta luego! Tähän tästä puuttuisi vielä se, kun sanoisin, että juo palkkaaksi maitoa, niin voi jumala auta, että olisi herneitä enää. Hyvä, jous. Kaivat vaan vittumasi toista siihen. Hyvä, jous.
Kunnos penni sinne ylös. Hop. Hyvä ja uusi. Hop. Sinne ylös. Ja kunnos penni siellä ylhäällä sinne. Yksi, kaksi. Ja sitten tuntaa siellä. Hyvä ja rauha siihen alas. Stoppi. Ja uusi. Hyvä ja uusi. Tämä oli kyllä pakko saada oikein se kunnon akkamainen avautuminen. Joo. Tämä on perseistä. Joo. Joku voisi sanoa, että... paska hauis, siitä se johtuu. Joku voisi sanoa, että perukin on persiästä, mutta ei siitä sen enempää. Tässä käytetään kyllä hoistin hauislaitetta pikkasen vähän. Hyvä noja käsin. 8, mennään. 9. Kunnos penni sinne ylös vaan. Hyvä, ja uusi. 1, hyvä, jatkuva. 2, ylhäästä vaan mennä. 3, jatkuva. 4, jatkuva. Hyvä. Meillä on kaikkiaan tietää, kuinka jumalainen vartalo tuolla meidän valokuvaajalla, tai täällä videokuvaajalla. Se oli eilen ihan flätti, kun se tiesi, että meillä on kuvauspäivä, niin se tankkasi. Ja kukaan ei varmaan arvaa, että se, millä se tankkasi. Tämä on myös Markuksen kova herkku. Suklaa Aino. Tomi veti 2 litraa jätski. Se on lihakset täynnä. Hei, hullumman näköinen kaveri. Niin siis se ihana maitosuklaa. Se on hyvä jäätelö. Piru vielä se on. Hyvä ja uusi. Kunnosupistus, up 3. Joo. Annetaanko olla tässä? Kyllä, kiitos. No. Nyt on podattu. Tää oli tämmönen hassuttelujumppa. Höpöhöpöjumppa. Ei vaan oli ihan hauska podata. Vedettiin sellainen niinku... Tosissaan niinku ei vakavissaan. Jauhattiin paskaa, vähän podattiin. Ja... Hyvä jumppa. Ei niin... Hauskaa tämmöstä hassuttelua. No niin, nyt on podi podattu ja... Pääsi jo vellikipon ääreen, sillä on munat ja vellit siinä. Munat ja vellit sekasi. Niin jo, kirjaimellisesti. Joo. Miltä tuntuu tämmönen höpöhöpöjumppa? No tämmönen mikä on höpöhöpöjumppa ollut. Ei, mutta siis tämmönen... Hyvältähän se tuntuu. Joo. Sisämmönyt niinku henkilökohtaisesti ihan tommonen niinku 2 sekunnin supistukset, tollaset niin. Vajaat ja tollaset pysäytykset, niin ei oo niinku henkilökohtainen suosikki, mutta kyllä niitä on ihan hyvä tehdä aina välillä. Joo, kyllä se aktivoi semmoinen niin tavallaan aktivoi semmoinen kunnon spenni siellä, se aktivoi kuitenkin kaikki lihassäkeet ja kaikki sinne mukaan. Et se on tietysti siinä mielessä vittumainen tehdä, kun se vie sen voiman sieltä lihaksesta ihan täysin. Tappaa sen kyllä, mutta jos unohtaa sen tavallaan sen, paljon sulla on painoa ja muuta jutun ja antaa mennä vaan, niin Joo, no se nyt ei ole onneksi. Ego tule tiellä siinä. Joo, kyllä. Sillä ei ole niin. Mutta hyvä hikiyritys ja joo. Varmasti huomenna tuntuu kyllä. Kyllä. Mutta tämmöiset palautuu aika äkkiä, kun siellä ei oikeastaan nivelet ja nikamat ja mutsa kauheasti kyytiä, eikä se hermostu. Se on oikeastaan se lihas vaan, ja lihashan palautuu älyttömän äkkiä. Sitä pystyy suht tiuhaan paukuttaa sit menemään joo. Toisen kerran. Ja sit, kyllä. Ja sitten niin kuin mä tässä vielä painotan, että tämä ei ole se maailman ainoa oikea tapa jumpata, enkä mäkään jumppaa aina näin. Välillä jopa käytän vähän isompia painoja, ettei niin ei jää katsojalle sellainen kuva, että mä aina teen tämmöistä homoeroottista voimailua. Ei, väli podataan vähän toisellakin tavalla. Tehdään suoria sarjoja ja yhtäliikettä ja vähemmän toistoja. Ja on tavallaan 3 erilaista viikkoa itsellä, millä mennään. Ei, Tämä oli semmoinen, mulla semmoinen niin sanottu kevyt viikko, tämmöinen höpö-höpö-jumppa. Mutta mä itse tykkään tästä fiiliksestä, mikä tästä tulee lihakseen. Ja ikään kuin tulee lisää, niin ei ainakaan kolota paikkoja tämän jälkeen. Lihasta kyllä kolottaa välillä aika helvetistikin. Mutta hyvää vaihtelua. Kyllä. Saa hermosto huilata ja... Kuitenkin taas sit se verenkierto paranee siellä lihaksessa paljon ja palautuu tosi nopsaan tämmöisesti. Ja oli hauska jumpata. Sittenkin aina ihan kivaa, kun on vähän erilainen jumppakaveri, niin saa aina
nytkin mentiin vähän tämmöisen Renault-fiiliksellä. Erilainen mutta, nuori. Joo, erilainen nuori. Mutta, kiva oli jumpata. Ja, kiitos samoin. Jees, katsotaan joku toinen kerta jotain muuta. Sätkitään joku. Sätkitään. Ihkujumppa joskus. Jalkoja vaikka. Jalkoja, joo. Se ei ole lasten katsottavaa aina, mutta ei se menoa haittaa. Eikö näissä ole nytkin K16? Joo, ne kielenkäyttö välillä. Pahoittelut siitä, jos joku pahoittaa mielensä, niin tulee vähän tämmöisiä höpö juttuja. Näillä mennään. Ei oikein mitään filtreitä päällä tässä. Niin. Ei. Toivottavasti tuo meidän yltiöpäisen rehellinen kuva ja saa tänne SMI pihalle, niin saa ne, ketkä siellä vielä laihistelee, tyhjentelee. Se, senkin pitää syödä vielä. Niin. Ne, ketkä laihistelee, tyhjentelee ja tankkailee, niin ne saa jotain viihdettä, jos tätä viihteeksi voi sanoa. Mennään näille eteenpäin ensi kertaa. Se on kiitos kaikille. Hei, moikka! Moi.